Me käytiin kaupassa ja mä tosiaan ostin irtokarkkeja tällaisen siis limsan. Ja me siis saatiin lähteä kauppaan, koska en mä tiedä, miksi me saatiin lähteä. Palautettiin kirjat. Oliko se vikatunti? Oli. Oe. Mä kuolen tähän kuumuuteen. Yeah. Pedro. Mä tein vähän välipalaa, kurkkua ja nuudeleita. En oo syönyt hetkeen. Mut nyt mä katson Netflixiä nostalgian vuoksi. Täällä on vieläkin meidän lintuhäkki. Linnut siirrettiin keittiöön vähän pienempään häkkiin, koska siellä on yksi vanhus, kuka ei oikein jaksa enää lentää. Ja sit kans ei ole niinku hirveän hyvä paikka häkille tämä ikkunan edessä. Mun pitäisi laittaa puhtaat vaatteet kaappiin. Kattokaa sen karvaa. Tässä on tällainen raja. Sillä vaihtuu turkki. Joten harjoitetaan tätä. Se vihaa nostamista. Ja melkein kaikki kannit yleensä. Kattokaa nyt sitä. Nyt mä tuun tänne harjaamaan sitä varmaan seuraavat ikuisuuden. Mä olisin tarvinnut kans roskiksen. Nyt tulee mulle karvaa. Pienet siivat. Nyt se on ehkä mun kaveri taas. Mä voisin ehkä imuroida vielä tää lattia, mutta en mä niinku hirveästi sotkella. Mä ajattelin, että mä olisin laittanut shortsit ja jonkun teepaidan, mutta ja sääennuste näyttää, että siellä ei pitäisi ottaa tällä hetkellä eikä pitkään aikaa, niin mä en tiedä mitä teen. Tulee kiire, kun mä laittauduin. Sen takia... Se on vain viikki? Joo. Sen takia... mä kuvaan nyt vasta. Mut tää voi näyttää teille shortsit. Ja lähtit. Mennään. Ja. Nyt on ruoka syöty ja me mennään välitunnille. Meillä on Ysien gaala. Tai siis me mennään katsomaan Ysien gaalaa, koska me ei ole Ysillä. Skipataan liikkatunti. Mä just tulin kotiin koulusta ja mä lähden uimaan, koska oikeasti mulla on niin kuuma. Mun ripsarit levisi nyt vähän kaikkialle, mutta vaihoin siis asun. Nyt on parempi fiilis, kun ei ole enää kuuma. Mennään ottaa nämä mun ripsarit pois. Sitten vähän välipalaa. Mä nyt tässä aikaa ikuisuus, kun mä pidin taukoja. Kello on 8:30. Mä oon ottanut millään. Mä menin vaan katsoa TikTokia. Ja sehän ei ihan ikinä ole niin hirveän hyvä juttu. Mut siis sit mä tulin jatkaa joku puoli tuntia sitten, mutta tää vaan kestää ikuisu. Huomenta. Mä laitoin piilolinssit nyt, kello on vasta kohta 8. Yleensä mä nousen 8 vasta. Ajattelin tänään nousta vähän aikaisemmin, ettei tuu kiire. Mä löysin nyt yhdet shortsit, niistä mä en hirveästi niinku tykkää, mutta nää ehkä menis tän outfitin kanssa, en mä tiedä. Mutta varmaan täynnä, mä en vaan tiedä mitä mä tarvin mukaan. Tuli vähän kiire. Tyynäudessa. Mä otan sitä. Mä en edes tiedä mihin meidän pitää mennä. Mä luulin, että mun puolella aivan laivoon, koska mulla oli AirPodit Senjalle. Kysyi eilen, että voiko se vainaa. Että missä on jäänyt? Mutta no, ihan mä selitän, että mä luulin, että Jedalla on jotain supervoimia, koska eilen suoraan koulusta tarkistin
että onko se tarhassa. Ei ollut, se oli siellä toisella puolella. Niin sitä videomateriaalia Finjalle vai Senjalle, en muista enää kummalle. Se jäppää sillä, että se on mennyt tonne niin ärsyttäväksi näen, että se ottaa alkaa loukkaamaan. Se menee sen aidan niin läpi, se aita ei hajoa, se on edelleen 2 lankaa. Miten se pääsee toiselle puolelle aitaa? Mutta nyt mä tiedän, miten se pääsee. Varmaan liikit joku puoli tuntia seisty ja tuijottiin Saponiin. Siis se menee aidan alta, katso se aidat menee niinku sen. Tälleen se laittaa päällä vasta menee tosta tolleen. Ja sen takia se juoksee, että se saa sähköiskuu. Tolleen se karkaa aina. That's great. Mennään museoon. Mennään Lappeenrantaan. Ihanaa, en olekaan ikinä käynyt ennen siellä. Wuhuu! Muut menee ainakin Helsinkiin jonnekin. Kai sit menee Kotkaan, ja sit Helsinkiin ja sitten mennään Lappeenrantaan. Mennään johonkin museoon ja sit meillä on vapaa-aika. Kello on 20:11 ja me päästiin nyt vähän aikaa sitten pois. Niin, 45 minuuttia aikaisemmin kuin piti päästiin. Mä otin kanatortillan ilman jalapenoa. Tultiin just koululle ja nyt me lähdetään kotiin. Hyvää huomenta. Mä oon täällä miettinyt outfitteja jo aika kauan, mutta mä ehkä laitan tän. On siis torstai ja meillä loppuu jo tänään 1:00. Mä en ole ihan varma miksi, mutta tänään ja huomenna on molemmat 1 päivällä. Mä en tiedä mitä me tehdään edes tänään, mutta laitan tällaista korotteen kellon, kaulakoruun. Korvikset on samat, mitkä mulla on tuolla ollut tässä aika kauan. Mennään kouluun. Kello on 5. Siis musta tuntuu, että kellon pitäisi olla 7 tai 8, koska tänään on 1 päivän. Mä en tiedä, mikä mulla on tänään ja eilen, mutta mä oon ollut tosi huono kuvaa kotona. Voisin lähteä lenkille. Voisit tulla mukaan. Siellä ukkosti äsken vähän sen. Tai kuuluu jyrinää. Huomenna on siis viimeinen koulupäivä ennen juhlaa. Mä kuvaan kevätjuhlasta erillisen videon. Se tulee tämän jälkeen. Tuossa on 7. ohi. Ei nyt silleen ole haikeat fiilikset, koska ei tapahdu mitään eroavaisuuksia ensi vuoteen. Ihan vaan innoissaan kesälomalla. On kuuma. Tää toppi on aika lämmin. Kävin uimassa uimaltaessa, kun tuli niin kuuma. Nyt mä syön. Katsottiin 1 jakso ja sitä ennen mä kävin siis uimassa. Ja mä yritin kuvaa klippejä, mutta mun puhelimessa on joku vikana ja se sammuu koko ajan välillä. Niin kuin jaksoittain. Niin en sit saanut mitään klippejä, koska mä kuvasin 1 klipin, mutta se sammui kesken, kun mä kuvasin, niin se poistui. Ei, mun pitäisi korjaa se mun mekkojuttu. Mä en saanut sitä toimimaan. Mä kokeilin kaikkia muitakin juttuja. En saanut toimimaan ja luovutin. Mut mä yritän huomenna jotain vielä. Mä en jaksa enää tänään, kello on jo 10.
Kerätään roskia. Seuratkaa Riinaa ja tykätkää ja kommentoikaa tähän videoon, että tämä on maailman paras video. En kyllä tiedä mikä vitun video tääkin nyt on. Meillä oli ysien potkiaiset ja mä vähän kastuin ja aika moni kastui. Oli ihan hauskaa, mua ei haitannut kastua. Kun siis me oltiin yleisönä, niin me kastuttiin sinne saakka. Korjataan nyt tää mun mekko-asia. Nyt mä etin hakaneuloja. Nää on eri kokoiset, se ei haittaa. Tiukataan näillä tää selkä. Musta tuntuu, että mun ainut vaihtoehto on leikata ja ommella tätä, koska mä tajusin, että ongelmanahan ei oo tiukkuus, koska täällä on nämä narut, millä tää tiukataan. Meillä on vaan ihan liikaa kangasta. Mutta jos mä vaan ompelen tän suoraan tästä, niin sitten tulee selkää sellainen ommel, niin kun mä en osaa ommella vaatteita. Luulen, että mä sittenkin pystyn tähän. Se ei ole vielä ihan niinku korjattu, mutta se on jo parempi silleen, että ekstra kangasta. Ja mä taitoin sen sinne sisälle, ja sitten mä laitan sen hakanella silleen kiinni, että se on taitettuna sinne sisälle. Keskeltä oli sitä kangasta liikaa, niin mä vaan taitoin sen silleen. Ja nyt se on jo parempi. Mun pitää vaan siirtää se hakanella vähän alemmas, koska se on tällä hetkellä jossain tässä. Ja sit kun se laittaa alemmas, niin sen pitäisi niinku korjata tää. Sitten mun ei tarvii ommella. Mä luulen, että toi mekkotilanne on tarpeeksi hyvä. Niin, nyt mä ajattelin nopea siivoon. Käyn viemässä nää. Kello on 15:04 ja mä alan editoimaan tätä videota. Kello on 7:30. Ja mä en stressaa mua, koska mä en vieläkään tiedä, mitkä kengät mä laitan huomenna. Mä en tiedä, millaista hiukset mä laitan huomenna. Ja mä en ole vielä käynyt suihkussa pesemässä mun hiuksia. Ja katsotaan tätä sunnuntaina varmaan. Mutta sori, jos tää tulee vähän myöhässä, koska mulla on niitä päättärisuunnitelmia, niinku päättäripäiväsuunnitelmia. Mennään yöksi mun kaverille. Mä tuun sunnuntain vasta kotiin, niin sori. Mä en varmaan tänään kerkeä editoimaan ihan loppuun. Niin toivottavasti ymmärrätte, että tää tulee nyt vähän myöhässä. Varmaan laitan siitä vielä jonkun semmoisen ilmoituksen, jos et tiennyt, niin mun kanavalle kun menee, niin sit siellä on yhteisö, niin sinne jos menette, sinne saattaa tulla aina välillä tiedotetta, jos video myöhästyy.